Selvään kuului sodan pauhu rajan pinnassa. Epävarmuus jäyti karjalaisten rinnassa. Martti tumme silloin annettiin. Naapurimme heinäkärriin kalliit nyytit kannettiin. This is emotional. Like I'm already like deep into this. By the way, I've never heard the Finnish language. And this is blowing my mind a little bit. It's really a beautiful language. The way, maybe it's just the singer, but it's really beautiful and touching and emotional. Häipyi rotse kotikujan pääsin, kattoin päälle oma selänjää. Kyyneleiden määrää en vain enää ole muistanut. Karjalaisten elon tahtoa ei sota suista.